Hei, mä oon Aleksi Norman. Mä istun tuolla työttömien näkissä. Eilen Sipilä puhui siitä, että miten hän mukaan aikoo ehkäistä työttömyyttään. Itse asiassa hän vaan Alexander Stubb kutsui tätä yhteiskuntasopimus 2.0. Se onkin aika osuva ilmaus tälle, koska alkuperäinen yhteiskuntasopimus oli tämmöinen sanelupolitiikan niin kuin mallinäyte. Ja nyt ei sitten enää edes esitetä sitä, että oltaisiin sopimassa mitään. No mitä työttömät tästä saa? Työttömiähän lyödään muutenkin nyt jokaisella mahdollisella tavalla. Ei pelkästään silleen, että pyritään niin kuin massiivisesti kasvattamaan tätä työttömien armeijaa sillä tavalla, että heikennetään opiskelijoiden asioita, joka pumppaa ihmisiä työttömiksi ja sillä tavalla heikentää meidän mahdollisuuksia saada työtä, vaan myös ihan tämmöisillä konkreettisilla toimenpiteillä. Me ei ole nähty mitään työttömien aseman parantamiseksi tehtyjä toimia nyt varmaan viimeiseen 4 kuukauteen sen vuoksi, että ihan yksinkertaisesti TE-toimistolta on rahat loppu. Ja te pystytte kuvittelemaan, kehen se sitten iskee, se kun TE-toimistolla on rahat loppu. Se ei iske niihin heidän työntekijöihinsä, vaan se tulee suoraan työttömille sitä kautta. Se on meidän, ne käyttää nyt kaikki ne viimeisetkin konstit, mitä ne on, että ne saa ne rahat pidettyä itsellänsä ja valtio saa rahansa pidettyä. Se tarkoittaa sitä, että näitä työttömyystukia ei makseta. Asetetaan ihmisiä karensseihin ja asetetaan heitä kaiken maailman odotusajoille ja niin edelleen. Myöskään mahdollisia starttirahoja tai mitään muutakaan ei ole tällä hetkellä saatavissa. Tämä on ikävä kyllä todellisuus tässä maassa 2015. Ja mä sanon, että hävetkää.